Olen Heidi Vasara, olen joensuulainen kuvataiteilija ja taide- ja kulttuurialan ammattilainen ja moniosaaja. Pidän kuvataidekentän laajuudesta ja monimuotoisuudesta. Omankin vahvaa yhteistyötahtoa ja näkemystä ja organisointikykyä. Pidän itsenäisestä työskentelystä, mutta toisaalta ja yhtä lailla moninaiset työyhteisöt ja niissä toimiminen on itselleni luontaista. Oma tausta on kuvataiteessa, erityisesti maalaustaiteessa, mutta monet muut taidealan muodot ovat yhtä lailla itselleni tuttuja, sillä olen toteuttanut tämmöisiä ryhmänäyttelyitä, jossa olen rakentanut näyttelyitä erilaisilla materiaaleilla ja työvälineillä. Tällä hetkellä etsin uusia haasteita uralla. Toivottavasti pidetään yhteyttä.